Meillä on Mikko Leppilampi tässä Nauris.fin vieraana, niin mikäs Mikko, löytyykö lempileffa? Ai kautta aikojen lempileffa? Kyllä. Huhhuh. No sit mä joudun vastaan suoraan, tai saan vastata, varmaan moni muukin vastaa niin, mutta Shawshank Redemption. Tykkään siitä, että ollaan tämmöisessä mikroyhteisössä, tutustutaan kaikkiin nurkkiin ja jokaiseen henkilöön niin kuin aika hyvin. Ja upea kasvu ja tosi nokkela niin käsikirjoitus ja muuta. Et siinä viihtyi siinä maailmassa ja vaikuttui niin kuin todella hyvin. Ja sitten näistä tuoreista, niin kyllä se oli niin tyylikäs ja heittäytyvä. Ja jollain tavalla myös itselle, että jos saisi niin kuin päättää niin kuin ja unet tulisi toteen, että saisi tehdä tollaisen roolin kuin Joaquin Phoenixissa Jokerissa, tällaisessa niin kuin ikään kuin indie-henkisessä retroilevassa perinteisessä elokuvassa, joka oli niin tyylikäs. Ja sitten se irrottelu, mitä tarvittiin siihen roolin vetämiseen, niin se olisi semmoinen kyllä huhu. Se oli kova. Mä nautin.